sick up on my bed. When I used to keep the dough, shoot you for the gas. Everybody hit the flow for you, make me mad. Do it on a nigga solo. Everybody wanna be a bodybuilder, but nobody wanna lift no heavy ass weight. Yeah, buddy. Hyvää huomenta, Kerttu. Molemmille kissalle oikein mukavaa alkavaa viikkoa. Kerttu on meidän uusi tulokas. Joo, se on tämmönen babyvauva. Joo, se on tosi pieni, se on tosi pieni. Koska on Kerttu nyt 17 viikkoa. Mulla on 5 päivän päästä puntari. MM-kisoihin painoa pitäisi olla 110 tai alle. Tänään oli 117. Vähän herää proteiinia tuon aterian kylkeen. Raajuusto puuron päällä, mutta se ei ihan taas riitä. Otetaan tuosta vielä semmoinen 40 grammaa protskua lisää. Tänään puuron koostumuksessa tuli aavistuksen jäykähköä. Ei sillä ole mitään väliä. Se sisältää siitä huolimatta täysin samat ravintoarvot. Ja tämän aamun aamuvideo on From the Bushes ja kuumottava kummitus. Nää on ihan hauskoja jätkiä, pakko myöntä. Minä en saata olla sosiaalisesti rajoittunut, mutta sinä olet kyllä, sinä olet sosiopaatti. Oletko sinä kerrottu sosiaalisesti rajoittunut? Oletko? Jaha, eiköhän tuo ala olla taas aika alkaa kattelemaan vähän eteläkki lähtee, kun joutuu aamulla skarabaamaan ikkunat jäässä. En nauti Suomen talvesta. Mihin mä tulin? Katsotaan mitä mä oon ostamassa. Nyt en oo ihan täysin varma, että eikö tosi hyvä ratkaisu vai kauhean virhe, mutta selvii ihan varmasti jossain vaiheessa elämä. Ostasko ton vai ton vai kaikista epäkäytännöllisimmän tämä? Talvi on tulossa, mä uskon, että varmaan kuukauden sisään tulee ensilumeen, niin veikkaa, että tää vihreä on kaikista paras yksilö hankki tähän vuoden aikaan. Mut minkä minä itselleni mahan? Kun tulee se päähänpistos, niin se ei lähde pois kuin toteuttamalla. Ja auto kuume ei lähde kuin auto ostamalla, on kokeillut monta kertaa. Mutta kuume laskee oikein tehokkaasti, kun se ostaa. Ja nyt aletaan kääntymään siihen ostokrapulan puolelle pikkuhiljaa. Tänne on kyllä mennä, mutta helpottaa ihan sairaasti, kun tuosta saatan rati irti. Ekan kerran, kun mä menin tänne, niin en mä voi ostaa tai kun mä en mahu tänne autoon, mutta sit mä huomasin, että tässä tällainen ratti, mikä lähtee irti, niin helpottaa elämää vähän se. Turvallisuus ennen kaikkea. Luonnollisesti löytyy kuppipenkit ja nelipistevyöt. Koska ei sitä koskaan voi tietää. Jos joskus käy huonosti, niin se on parempi pysyä tässä penkissä aika tiivisti. Ja on tänne rakennettu turvakaaretkin. Sitä varten, jos käy joskus katon kautta ympäri. Kyllä mulla on tässä sellainen fiilis, että kyllä mä penkissä pysyn. Se niistä autojutuista nyt. Nyt mennään salille. Mike kyykkää ja vatane striimaa. Sinä tulet minun My Day-videoon. Tervetuloa. Aika rauhassa saa olla. Ja tähän voidaan vaan sanoa, että kukaan ei halua enää reenata PTV-symille. Tää on ihan aavistuksen särkeä mun silmiä tämmönen levyjen asettelu. Mä kuitenkin, mä annan sen tapahtua. Kerro 5 sekunnissa, mikä tää kyykkybrokkis oikein on. Siinä jos kuulitte, kuka ei ymmärrä mitään, mut siis tarkoituksena ei ole kasvattaa kuorman määrää, vaan tarkoitus kasvattaa volyymin määrää. Just tämmönen treenityyli kyllä, mitä en itse kyllä jaksaisi koskaan toteuttaa, koska
Pienet painot sattuu. Homma nyt viime aikoina mennyt silleen, että Miki on tullut aina tänne reenailemaan, Mike kyykkää ja meikäläinen on täällä striimin sitten hostina, eli on tämmönen juontaja vissiin tässä näin. Minä oon aina enemmän tykännyt tästä näin, että itse saa kahtoa vierestä kuin muut tekee. Ehkä vähän laiskuus virtaa suonissa, mutta minkäs itelles teet? Nyt on riimit riimailtu. Aika lähteä ottamaan muutama kuva uudesta perheenjäsenestä. Pakko myöntää, että tää avain kädessä tuntuu ihan kivalta. Ihan meikäläisen käteen sopivalta. En valita. Ei lepää ennen kuin valotettu on radio ja televisio. Se vaatii visio, joo, ei siis oo. Pää kylmänä kun jää kunti oo. Silti mun sisällä palaa tuli niin kuin Robi oo. Mun sanat on tulle narkoi kuin ruuti oo. Ja me ilmestyttiin skenede kuin vilja kuvi oo. Työt vai kuvi oo. Se sopii meidän kuvi oo. Sukeuduta sosi oo. Ja meidän vuosi oo. Kauhe. Täällä on sairaan kylmä. Mikä, onko meidän nyt tunnustuttava, että kesä tuli ja meni? Kyllä se taisi mennä. Okay. Tästä ei ole paluuta enää. Kyllä. Okay. Harmillisesti ostin vain just uuden kesäauton. Miksi mä ostin sen syksyn? Mä oikein odotan talvea. Se kun tulee se ensimmäinen lumi, se tarkoittaa, että tulee keltainen ja lukee tämän luistoista pois. Totta. Hei, tääkin on neliveto kyllä. Niin. Kyllä tolla on. No, löytyyköhän nastarenka tota? Mutta se on aika matka. Siinä on ilmajousto tuossa sanostossa. No, sehän näyttää tosi hienosti. Täytyy kyllä myöntää, että tämä hipoo aika täydellisyyttä meikäläisen mielestä niin kuin oman autoperversion suhteen. Gallardo itessään on ihan uskomattoman hieno auto, aina tykännyt. Mutta sit kun se on vielä viritetty tälleen niin kuin varsin racing-tyyliin, niin tää vielä tuplaa vähintään sen ulkonäön niin kuin meikäläisen mielestä, miltä niin kuin auton kuuluu näyttää. Ja mitä tähän niin kuin karkeasti nyt on vaihdettu? Koko tää korisarja, eli etupuskurit, etulokaari, lippaa tonne alle, takaspoileri, takapuskuri, toi niinku puolet alaosasta on vaihdettu hiilikuituun ja ei oo kyllä tosissaan mitään hiilikuituteippiä vaan aitoa hiilikuitua. Putkisto on vaihdettu, siellä tulee suorat rännit suoraan tosta takapuskurista pihalle. Normaalisti mun mielestä on tuolla alhaalla ne paikat, niin toi tulee pikkasen niinku härskimmin tosta pöröttää. Vanteet vaihdettu hyvin tämmösen racing-tyyliseksi, eli niinku moni on jostain formula varikkotallivideoista nähnyt, niin eihän se formuloissa koko yksi iso mutteri keskellä ja sama on tossa noin, eli rengas kiinnitetään yhdellä mutterilla. Peilit hiilikuituu. Auto on ihan sairaan matala, eli nythän tällä on todella haastavaa jopa ajaa. Renkaitten kääntösede on no, se on mitä on. Ulkonäön takia joutuu välillä vähän kärsimään, mutta katsotaan ensi kesäksi, jos tuota yrittäisi tehdä vähän ajattavammaksi. Eli nyt semmoista tiukkaa käännöstä kaupungissa esimerkiksi tällä autolla ei pysty edes tekemään. Mutta vaikka se on näin matala, niin ei syytä huoleen. Alta löytyy luonnollisesti ilmajousitus, eli pystyy nostamaan lähestulkoon 10 senttiä tota autoa ylöspäin, jolloin mennään korkeimmistakin töyksyistä sitten yli. Sisusta on vähintään yhtä racing-tyylinen, mitä auto ulkoa päin. Eli istuimina löytyy tommoset täyshiilikuituiset penkit, missä on tommoista retkipatjaa ohuempi pieni pehmuste. Nää menee kylläkin vaihtoa. Näissä ei sinänsä mun mielestä mitään muuta vikaa oo, mutta tää ite istuin osa on sen verran kapea. Eli mä en ihan kunnolla mahu istumaan, eli lonkkiin tulee mustelmat, kun mä tonne vääntäydyn väliin, niin vaihan luultavasti ihan samanlaiset penkit, mutta ilman tätä syvää istuinosaa, eli siitä puuttuu sitten käytännössä tämä osio. Ja sen jälkeen tonne on huomattavasti mukavampi mennä tonne autoon, kun sinne voi käytännössä liukua, eikä tarvii niinku istua tuo. Ratti oli kans tosissaan tämmönen irtomallinen, helpottaa ainakin minun kokoisen ihmisen tonne autoon meneemistä huomattavasti, eli tähän jää paljon tyhjää tilaa, niin sinne mahtuu. Sisusta on monattu sit paljon tämmöistä nahkatyylillä vaihdettu näihin ovipahveihin ja koelautaan, mikä mun mielestä sopii ihan äärimmäisen hyvin tämmöiseen niinku racing-aiheeseen teemaan. Sitten jos joskus sattus käymään oikein hupsusti, että auto pyörähtää katankatta ympäri, niin sitä varten on laitettu sitten oikein turvakaaretkin tonne taakse, niin onpahan turvallista laskea menemään vähän kovempaakin tarpeen vaatiessa. Ja kun autosta löytyy ilmajousitus, niin sitä varten tällä nokkapelin alta löytyy sitten kompressori, mikä tuottaa paineen sinne pusseihin ja ilmeisesti noista myös pystyy säätämään sitten iskuvaimentimien jäykkyyttä. Tähän mä ajattelin, että vois rakentaa pienen välitilaa eli tohon
tuohon vanerista muokata semmoinen pieni välitaso. Eli esimerkiksi haluaa salikassia tai jotain muuta heittää tonne, niin ei tarvi sitten varoa noita kaikki johtoliitoksia ja muut. Musta vähän tuntuu, että se oli tän kesän osalta nyt siinä nämä motorsporttihommat. Jatketaan heti ensi keväänä. Siihen ei ole aikaa kuin vajaa puoli vuotta. Kalevi, ei. Onko sun uusi mökki kiva? Joo. Käykää seuraamassa Kalevia Instagramissa, Kalevi the Great. Siellä on melkein 20 000 seuraajaa. Kelatkaa, Kalevilla on 20 000 seuraajaa. Ymmärrätkö Kalevi, että sä oot aika fame? Mä kyllä luulen, että Kalevi tietää sen, että se on aika fame, koska se on viime aikana tullut vähän ylpeä. Niin, et enää aamuisin tuu moikkaamaan, niin. No mikä siellä? Pikku kissi nirri. Eikö sulla ole yhtään someseuraaja? Kerttu on niin surullinen, kun Kertulla ei ole someseuraajia, niin. Sä oot Kerttu liian nuori vielä sinne sosiaaliseen mediaan. Se on tosi raadollinen paikka. Niin siellä kuule pikkukissojen sielut tuhotaan, kun siellä kaikki heitterit arvostelee. Niin sanoit, onpa Kerttu rumaa ja kaikkea muuta, vaikka Kerttu on todella kaunis. Sitä välillä pitää syyä, että jaksaa. Ette varmaan koskaan arvoa, mitä tuolla ruokana. Rummut pärisevät ja kaikkia jännittää. Tadaa, kana ja riisi. 3,5 minuuttia. Sillä tulee hyvä. No niin, kana ja riisi ja vähän salaattia. YouTube-videoita Kertun kanssa tässä. Kerttu, mitä laitetaan pyörimään? Pistänkö me taas sen funny cats-videos? Työvalot, syttykää. Vaikka se mitä ällöttävältä kuulostaakin, niin minäkin joudun välillä tekemään töitä. Nyt tsekataan vähän sakkoposteja läpi. Katsotaan suurin piirtein, että se on ajantasolla. Ihan kaikkia aina kerkeä käydä, mutta mulla on semmonen, että kunhan ne viimeisimmät lukemattomat ei olisi mitään viikon vanhoja, niin se on hyvä. Kerran vuoteen mä saan ne käytyisi, että siellä ei yhtään saapunut on, mutta se on semmoista harvinaista herkkuja. Silloin saa kyllä semmoisen todella kovan tyydytyksen tunteen, kun sä aukaset sähköposti ja siellä on 0 lukematonta viestiä. Nyt siellä on joku 50. Sitten vähän motivaatiomusiikkia, pistetään tuolta Fintelligence kaikki peliin, jaksaa tehdä töitä. Yeah! Ei oo lastakin suoraa, kiusaajia liikaa, vaikka en oo lähtä mitä osaa, on pöytä siivää. Painetaan duunia, kun muut nukkuu, me painetaan duunia. Ja kun muut menee nukkumaan, niin me painetaan vielä duunia. Me ollaan Kalevin kanssa semmosia työmiehiä, että muut jää kyllä ihan kakkoseksi. No Kalevi on ainakin. Eikö, onko se Kalevi ryömies? Kyllä se on. Se on varsinainen ryömies. No niin, me Kalevin kanssa kerättiin monta tuntia tehdä töitä, niin nyt pitää syödä tässä välissä, että jaksaa. Tadaa. Aina ennen mikrottamista muistakaa soossata. Tämä menee vähän paremmin kuin ei ole yhtenä isona könttinä. Laiskanmiehen salaatti on tomaattia ja kurkkua. Ja jos ihan rehellinen saa olla, niin en mä ihan kauheasti muusta edes tykkääkään, niin tää menee aika simppelisti. Ja sitä paitsi yksinkertainen on monesti kaunista. Eväät mukaan. Seuraavaksi matka käy Helsinkiä kohti. Siellä on aika viimeisimpiä treenejä, mitä tehdään nyt tähän M-valmistautumiseen. Ei oo mennyt ihan putkeen tääkään homma, mä oon ollut viimeiset pari viikkoa kohta kipeänä. Viimeisen 1,5 viikkoa mä oon treenannut kerran. MM-kisat muutaman päivän päästä, tai no 4-5 päivän päästä. Joo, eihän tää viimeistely mene ihan nappiin, mutta tällä viikolla pystyis pari tosi kevyttä treeniä tekemään, vähän tunnustelemaan, hakemaan vähän tekniota kuntoon, pikkasaa kroppaa liikkeellä, niin ei tää ehkä ihan välttämättä täysin perseelle mene. Heippa. Fitness-trendi, niin pyörää yritetään koko ajan yrittää niin kuin keksiä uudestaan, koska se on mielenkiintoista. Eli monet ihmiset kyllästyy, jos vaan tehdään samaa kaavaa, niin sitten sitä yritetään tehdä jotain, niin kuin, ihan jotain muuta, mitä se oikeasti on. Eli yritetään keksiä koko ajan jotain jännää ja ihmeellistä, että jengillä pysyisi mielenkiinto. Minä jo hetken, kun Samps ajatteli, että minä joudun tuon laatikon kantamaan tuolta takakontissa. Saan kerrankin jotain rahoille vastinetta. Vittu, pitikö sun parkkeerata just tähän? No mä just tähtäsin, että sulla on sukat kastu. Ihan kiusalla. Vauhtia nyt oikeesti. Tällä kupongilla -5%. Saat sen kaupantekijäsi, -5%. Tulee oikeesti sulle tarpeeseen, kun 200 tonnia on.
-5% alekuponki Kamppulan K-Marketti, niin Sampsakin saavi vähän leivän päälle voita. Eikä tältä sali tollahan se ihan hyvä porukka tuonne MM-kisoihin, niin... Nyt tuli kisavaatteet. Sali sponssaa kaikille urheilijoille, ketkä edustaa PTV-kymiä siellä, niin ilmaiseksi treenivaatteet, trikoot, teepaidat, hupparit ja jne. Jaha, lähdetäänpäs tekemään kuntosaliharjoitetta. Nyt on viralliset kisasväkät päällä. PTV-kymiä joka puolella. Ei jää keltään huomannut. Ihan perse. Suoraan menetin. Setit oli siinä. Vaikuttaa aika hyvältä. Penkkikevyttä, vetokevyttä ja kyykky, mä en oikein osaa sanoa. Ei osaa asennoitua vielä tommoseen painoon tällä rähinä meiningillä, mutta ihan hyvä. Tosissaan viimeisen kahteen viikkoon tuli toinen treeni. Mutta sitä en koskaan tiedä, vaikka tää oli hyvä juttu. Tuli pakko lepoa, kroppa pääs palautumaan. Niin, ken tietää vaikka tän piti mennä just näin. Sä oot vieläkin täällä. Mä oon vittu. Samsolla on niin huonot kotioltavat, niin se välillä nukkuukin täällä. Se oikeesti tosta tekee pedi ensi yöksi itellä. Mä oon nyt kaikki harjoitettu. Olla hiljaa. Ensiksi on harjoiteltava, sen jälkeen on syötävä ja syömisen jälkeen on levättävä. Ja silleen se kehittyminen tapahtuu. Uskoa täällä. Harjoitelkaa, syökää, levättä. Ja sitten seuraavana päivänä harjoitelkaa syökää levät. Ja arvotkaa mitä sit pitää tehdä taas. Harjoitelkaa, käyttää hormoneita. Tuota ei voi laittaa YouTube-video. No meni jo. Sit pitää taas harjoitella ja sit syödä ja levät. Uskoa tää alkaa, mutta se on noin yksinkertaista. Mut sit jos haluaa kehittyä nopeammin, niin sit pitää harjoitella, syödä, levätä, käyttää hormoneita ja harjoitella, syödä, käyttää. Mut sitä me emme soitistele kenellekään. Huhhuh, se päivä taas olla jotakuinkin siinä. Kävin tuolla, hankin lihakset. No en hankkinut lihaksia vieläkään, mutta vähän voimaa lisää. Nyt kotia kohti. Ja loppuillaksi ei oo mitään ainakaan semmoista kalenteriin lyötyä. Vois ottaa ihan rennosti, katsoa vaikka vähän Netflixiä ja sillata. Hei Kalevi, tulit sä vastaan mua? Tulitko? Onko sulla ollut ikävä mua? Oi Kalevi the great. Onko sulla ollut ikävä mua? Onko sulla ollut ikävä mua? Ei yhtään. Mulla oli vähän ikävä sua. Jos joku on hyvä TV-ohjelma, niin se on tämä. Tohtori Paise tulee täältä TLC-kanavalta ja kertoo lääkäristä, kuka on erikoistunut kaikkien pattien ja finnien ja muhkuroitteen ja kaikkien semmoisen poistamiseen. Tällä jävällä on aika miehekkään kokoinen pikku sivuuloke tuossa päässä. Ja se on vaan niin tyydyttävää katsoa, kun se leikkaa ne ja ne ihmiset pääsee eroon noista pateista. 5/5 tohtori Pimplelle.
Päivä meni aika nappiin tähän asti. Iltapalalla mun selkäranka katkesi. Pakko ottaa vähän sämpylää. Ja ilmeisesti Kerttukin haluaisi sämpylää. Mä en oo ollut nyt vähän aikaa mikään podailija. Mä oon voimanostoja. Ja voimanostot saa syödä sämpylöitä. Voimanostajat saa syödä sämpylöitä. Uskokaa jo. Tää jotenkin vaan sovi siihen komboon. Mulla on joku 7 kiloa ylipainoa. Ja mun pitäisi painaa joku 4 päivän päästä alle 7 kiloa vähemmän. Sitten mä syön iltapalakki sämpylöitä. Minä syön valkuaiset, ette syötte keltuaiset. Meillä on vähän vapaampi tää kasvatus kuin normaalisti. Kuinka monella muulla niin kissat syö iltapalaa samasta pöydästä ihmisten kanssa. Me joskus yritettiin kasvattaa näistä vähän semmosia kunnollisempia, semmosia normaaleja kissoja. Kalevin kohdalla vaan huomattiin, että tuulimyllyy vastaan on turha tapelää. Ajattelin, että antaa sitä kasvaa ihan sellainen niin kuin on kasvaksi. Kiitos kun katsoit videon loppuun asti. Jos tykkäsit, pistä peukku ylöspäin, tilaa kanava, kommentoi jotain kivaa. Jos et tykännyt, niin olen pahoillani. Ensi kertaan. Hei hei! Eikä siinä vielä kaikki. Jos olet vailla hyviä ja toimivia treeniohjelmia, lihasmassahankintaa, voimahankintaa, laihduttamiseen, jne, käy osoitteessa ptvgym.fi ja sieltä saat myös ptvgym swagää, jos kiinnostaa pukeutua ptvgymin väreihin. Nyt mulla ei sen enempää. Ensi kertaa, hei hei! Everybody wanna be a bodybuilder, but nobody wanna lift no heavy ass weight. Yeah, buddy! Yeah, buddy! Yeah, buddy! Yeah, buddy!